Jarna. Pelaa hyvin älykkästi palloa eteenpäin. Niskanen hakee vasuralla kestä. Purje leikkaa etutolpalle, mutta ei kuitenkaan onnistu suuntaamaan Puskua kohti. Mikko Vilmusen vartioimaa kemiläismaalia ja näin jatketaan vierasjoukkueen maali potkulla. Senttiäkään. Nyt katsotaan, mitä tekee KuPS täällä, kun Ajana nostaa pallon boksiin. Pirttiöki jatkaa edelleen. Manga pääsee jatkamaan ja pallo on maalissa. Nyt iskee KuPS sitten komean maalin ja topparit ovat viimeistä toteuttajaa sitten tässä tilanteessa. Juho Pirttiöki jatkaa taka-alueelta palloa eteenpäin ja topparikaveri. Kamerulainen Luke Landry Tabi Manga nikkaa pallon Mikko Vilmusen edestä. Kemiläisen nuottaan, kun 8. peliminuutti Kuopiossa on käynnissä. Kotijoukkue KuPS iskee ottelun avausmaalin. On itselleen Karilainen, ei saa kohdata tuolta palloa omille, vaan palloja kemiläisille. Imer väkevästi tulee Ajarna väliin. Pennanen oikean jalan laukaus on terävän näköinen. Vilmunen kuitenkin onnistuu nyrkkeilemään pallon varmaotteisesti väljemmille vesille. Heinolainen, hyvä painan antaa Petteri Pennanen ja näin. Omaa päähän ja katsotaan, mitä Kemi sitten tästä vaparista onnistuu taikomaan. Imer, hyvännäköinen pallo tulee. Siinä ei ole yhtään keltapaitaa jotenkin tähän palloon menossa. En nyt tiedä, oliko sitten jonkinlainen kommunikaatio katkos vai mikä sillä näytti, että Tabi Manga tuohon palloon helposti ennättää katkomaan, mutta myös yksinkertaisesti vaan lopettaa pelaamisen oikeastaan kesken kaiken. Ja loistavaa palloa linja taakse, Pennanen pääsee kokeilemaan, mutta laukoo päin Mikko Vilmusta. Aivan fantastinen pallo Ruben Ajarnalta. Ja hienosti Petteri Pennasen ajatukset käyvät yhteen. Nyt tulee Purje. Tulee ohi Somai, mutta olipa kerrassaan erinomainen tuo edellinen kuopiolaisten tilanne. Nimenomaan tuo Ajarnan pallo. Arjalainen Purje. Somailta hieno puolustus, mutta edelleenkin Purje taistelee pallosta. Saa tuupattu pallon viereen. Karjalainen, hyvä taistelu. Nyt se puolestaan KuPSin kaksikolta. Karjalainen vastaan Heinolainen. Karjalaista hyvä tikkaus viereen. Toivo Mäki matala pallo taakse. Ja siellä on Ilmari Niskanen. Ja pallo on maalissa. Peli on 2-0, kun ottelu on pelattu 40 minuuttia. Nyt on sanottava, että oli kyllä sitten mahtavaa työmoraalia myöskin KuPSin. Hyökkäys kaksikolta Ats, Purje, Rasmus, Karjalainen duolta joukkue. Tämä kaksikko tekee erittäin ison työn ja riistää jo menetetyn näköisen pallon joukkueelle takaisin. Ja lopputulos on näkyvillä tulostaululla. Erinomainen matala keskitys Henri Toivomäeltä ja Ilmari Niskanen tuikkaa pallon maalin edestä. Jacob Espositon estelystä huolimatta ohi Mikko Vilmusen ja peli keskuskentällä on 2-0. Saksman jatkaa eteenpäin kohti Karjalaista, mutta syötti vähän vaihdoksi, että Saksman sitten hyvään nousuu. Pallo Karjalaiselle, Karjalainen vasuri vapaaksi ja laukaus, mutta vähän jää tuhnuksi tällä kertaa. Oulun luisti seura kasvatti nämä viimeistely ja pallo yli Mikko Vilmusen vartioiman maali. Nyt kuitenkin hyvä nousu Ville Saksmanilta ja myöskin hyvä siirto viereen Karjalaiselle, jonka viimeistely kuitenkin ontuu. Imer. Hyvä pallo tulee taakse ja siinä on nyt paikka iskeä pelikavennus, mutta ei aivan kuitenkaan Viktor Shevchenko onnistu kohdistamaan tätä puskuaan tarpeeksi hyvin. Nyt tulee laadukas keskitys maalille ja Shevchenko hakee tyylikästä. Toivomäki. Ranhel. Hyvä pallo väliin Mäkelä, mutta nyt ei kuitenkaan ihan askel tuossa kohdalleen. Pennanen hakee nyt oikealle jalalle paikka ja sieltä lähtee aivan jumalainen laukaus ja peli on 3-0. Petteri Pennanen jättänyt hyvää miestä nämä Ronaldo tuuletukset sikseen, mutta oli paha kerrassaan upea laukaus. Kuopion palloseuran omalta kasvatilta ja joukkueen kapteenilta aivan vastustamaton kuti ohi Mikko Vilmusen ja tämä peli alkaa olla kyllä pikkuhiljaa sinetöittiä vaille valmis. Sieltä reilusta 20 metristä tulinen tarkka kuti tolpan kautta reppuun. Pennasen kauden 8. maali, mutta numerot tulostaululla 3-0. Lipin hakee vasuria vapaaksi, edelleenkin tulee Lipin. Moilanen. Keskitys takatolpalle. Mäkelä puskee ja puskeepa komean maalin.
Erittäin hyvä keskitys Ville Moilaselta ja Juho Mäkelä nekkaa takatolpalta. Tähän peliin kavennuksen 3-1. Ehkä enemmänkin tuollaisen kosmeettisen kavennuksen, mutta joka tapauksessa hieno maalin Kemi tekee. Todella hyvä on tämä Moilasen keskitys. Ja pelaa vielä viimeistä kertaa palloa eteenpäin. Ja tämä jää ottelu viimeiseksi tapahtumaksi. Kuopion Palloseura voittaa PS Kemin ja ottaa arvokkaat 3 pistettä maaleine 3-1.